tässä nyt semmosille, ketkä ei vielä Prokiksesta mitään on niinku ollut kärryillä, niin Timo oli tossa pääsi lepää vähän laakereillaan ja sitten... Joo, tää vuosi oli vähän rauhallisempaa. Että tuli semmonen aivopiaru, että pitäis vähän ruveta reenaan itteensä taas kuntoon ja sä oot nyt neljäs viikko, kun tää nyt on, kun sä reenaat. No tavallaan neljäs viikko joo, paitsi eka viikko meni ihan heilutellisesti, tavallaan kolme viikkoa niinku oikeeta treeniä ehkä. Joo. Kummi vaan oikein sanoo kolme tai neljä viikkoa. Elikkä tota lähtötilanne oli se, että eikö 170 kiloa tullut penkistä niin kuin ekassa? Joo, aika tahmeet oli kyllä. Joo, no se, muistan kyllä sen noston ja tota, oli aika, en ole sulta ikinä muuten kireätä nostoa nähnyt, niin se oli ihan mielenkiintoinen nähdä, että säkin oot vaan ihminen. Että... Kyllä, kyllä, näin siinä käy, kun on treenaamatta. Joo, ihan mielenkiintoinen, mitä tapahtuu, isoin treenirauta on ollut 160. Mm. Se on itsellekin ihan täysi arvotus, mitä tänään tapahtuu. Mutta nyt nähdään vähän osviittaa, että tässä on vähän päästy heiluun, että kuinka nopeasti ne voimat sieltä palaa. Joo, mielenkiintoinen. Tässä nähdään sitten niin sanottua lihasmuistin toimivuutta kyllä, että se on itsellekin täysi arvotus, että mikä on meininki tänään. No niin, ei muuta kuin penkille vaan. Käytettävää. Joo, eli tänään on ihan tarkoitus sitten ottaa ihan ykkösmaksimi, että katsotaan niin kuin mitä sieltä nyt on tullut versus se 170 kiloa, että joo. Siinä oli tosiaan silloin ihan kaikki kyllä, että ei varmaan 171 olisi tullut. Niin, voi olla joo, että se näin olisi käynyt, että se olisi jäänyt tulematta. No, mikä on niin kuin oma fiilis, että mikä mahdollisesti on se päivän luku, onko tässä viikon mittaan tullut joku semmoinen. No ajatuksena on, että oikeastaan yli 190 on kaikki niin kuin kotiin päin. Että, joo. Mutta tosi, niin kuin sanottu, se iso treenirauta, kun on 160, niin se pysyy tosiaan aika hämärän peitossa itsellekin se. Joo. No, miltä se on nyt noin muuten maistunut vähän semmoinen totisempi ote niin kuin voimailuun? No, se maistuu tosi hyvälle, mutta tietysti treenit on ollut tai tuntunut löysiltä, vaikka välillä on silti painotellut pieniä, niin silti on välillä kunto meinannut kyllä loppuun. Niin, no, mutta tässä nyt kun oot meikäläiselle antanut vallankahvan ja ainoa ohje oli se, että mies täytyy pitää ehjänä, niin ei viitti. No joo, se on tietysti ihan järkevä omilla eväillä, se ei välttämättä oltaisi edes tässä asti. Joo, että se tietysti voi äkkiä sumentaa, kun säkin oot niin isoja rautoja koko ikässä tavallaan nostellut, että se voi äkkiä olla, että sitä painaa vähän ylitte homman. Joo, meillä ei helposti sillä, että vanhalla kaavalla vaan samat raudat ja ei se välttämättä toimikaan sitten kuitenkaan. Ei se ole ihan niin yksinkertaista. Ei. Ja mitä 150? Joo. No niin, ja siitä terävä ykkönen. Joo. Kättä suoraksi. Joo. No miltä se tuntuu tuosta takaa oli vähän. Kyllä se vähän painaa. Mitä vähän paha sanoa. Mut. Otetaan nyt 90. Katsotaan. Jokkut jo on kysellyt kiven kovaa, että joko 200 menee. No ei se. Ei nyt kyllä. Ei vielä tällä hetkellä näytä siltä. Ei, eikä varsinaisesti odotuksessa nyt sentään ollutkaan. Että... Joo, ei mut kyllähän sitä. Tossa nyt kun tästä Prokiksesta joku kyseli, niin jokut oli tosi yllättyneitä, että mitenkä voimat on voinut laskea niin paljon, niin mä niin. Kyllä jos ei reenaa, niin kyllä ne vaan laskee. Kyllä, että. Kyllä se käy kelle vaan, ei auta. Ei. Auta mikään. Että. Jaha, kauden kärki, 190 kiloa. Joo, kyllä. Saas nähdä kuinka miehen käy. Joo, vähän itsekin jännittää kyllä, tulee painaa kyllä jonkun verran, ei auta mikään. No niin.
sitä kättä suoraksi. Joo, onhan sieltä tyhjää vielä hiukan. Sanoisin, että 2,5 varaa ehkä. Työsarjoja ykkösen päälle, 142. Täytyy jo nauttia. 150 kangossa ja sarjaa saa nostaa. En ole koskaan nauttinut näin paljon penkkaamisesta kuin nyt. Hyvä. Ihanaa. No niin, mikä fiilis nyt tavallaan sitten jää itselle? Että aika lailla varmaan se, mitä itsekin niin kuin odotit, että... Joo, kyllä. Itse asiassa tosi hyvä fiilis. Tosi hyvä fiilis kyllä, koska me nyt tässä kohtaa yhtään enempää voin odottaa, kun paikat oli kuitenkin tosi tukossa. Tosi tukossa kuitenkin sen myllytyksen jälkeen. Tää oli niin kuin ihan positiivinen yllätys kyllä. Että joo. Seuraavalla stintillä sitten tällä formulatermein vähän paremmin. Niin, no kyllä se sieltä väkisinkin varmaan seuraavan... ensi kuussa, tai kuukauden päästä, kun katsellaan seuraavan kerran, niin 200 pitäisi olla ihan, joo, ihan täytyy, kyllä otettavissa. Kai se täytyy oikein luvata, että näin tapahtuu. Joo, enää ei. Alla 200 koitat. No niin, se on nyt nauhalla. Että no, se on ihan hyvä näin, niin täytyy pitää siitä myös kiinni. Mikäs sulla oli näissä... paras, sullahan oli Huittisissa ne jotkut vähän isommat käsipainot. No muuten tuolla sali 360 tuossa nyt noin 83. Niin, niin. Kymppi niillä oli. Simo koitti niitä nyt. Se kolmos on vai nelosen? Nelosen, ihan hyvän nelosen kyllä ei siinä. Ja se oli eka kokeilu, niin kyllä siitä kohta se 6-7 lykkii niillä. No niin. Eikö siitä ollut, eikö sulla ollut vielä isommatkin? Ei kun joo, oli paitsi 95, mutta mä en pysty tekemään niillä muuten, tosi käytännölliset, mutta ei vaan ollut mitään hyötyä. Niin, mä muistan, että sä sanoit, ei, siihen ei posku riittänyt. Mä muistan, että sä sanoit joskus, että jos niillä ottaa kympin, niin saa salin seinään kirjoittaa oman nimensä. Joo, saa joo. Joo, ja tatuoida mun selkää vielä siihen päälle. Aika hyvin. Joo. Että kuitenkin katoin, että kädet nyt vähän väpättää sillä, että kyllä varmaan nyt vähän tuntuu jo, että on tehty. No myönnetään myötä. Joo, ei ole kestävyys ihan vielä huipussa kyllä. Treenit tuntuu aika kovilta. Ei ole kyllä kroppa tottunut niin kuin oikeisiin töihin näissä hommissa. Kevyt viikko ensi viikolla, niin saa hullutella mielimäärin. Nyt tulee ikävä kyllä aikataulu vastaan. Niin, täytyy harrastaa jotain muutakin. Seuraavat harrastukset kutsuu, joo.